Hyvää huomenta ja tervetuloa teknologiateollisuuden kolmatta vuosineljännestä koskevaan tilanne- ja näkymät katsaukseen. Valitettavasti en voi vieläkään luvata kasvun kiihtymistä, eikä näin ollen alan nopeaa käännettä parempaan ole tulossa. Bruttokansantuotteessa länsimaat, paitsi ei Suomi, ovat päässeet selvään kasvuun. Bruttokansantuotteen kasvun puute on osin seurausta siitä, että Suomen vienti polkee paikallaan jo viidettä vuotta, noin 15% vuoden 2008 tason alapuolella. Teknologiateollisuuden uudet tilaukset kolmannella kvartaalilla ovat viidenneksen alempana kuin vuonna 2014 vastaavana aikana. Kvartaalivaihteluiden takia tätä kuvaa on katsottava niin, että uusien tilausten määrä on pysynyt suunnilleen samalla tasolla vuodesta 2013. Tilauskanta sen sijaan on kehittynyt suotuisasti vuoden 2014 puolivälistä saakka laivatilausten ansiosta, mikä on luonnollisesti erinomainen asia. Teknologia-alan rakennemuutosta kuvaa hyvin se, että ala on rekrytoinut tänä vuonna kaikkien 22 000 osaajaa irtisanomisista huolimatta uusiin töihin sekä työpaikkojen vaihtamisen ja eläköitymisen seurauksena. Punaiset palkit kuvaavat henkilöstön nettomääräistä kehitystä, joka on alkuvuonna lievästi positiivinen ja jonkin verran parempi kuin loppuvuonna 2014. Alan käänne positiiviseen ja kasvu antavat siis edelleen odottaa itseään. Tästä syystä kasvun varaan ei voi nojata, mikä edellyttää nopeita päätöksiä niin valtiovallan taholta kuin rakennemuutoksien kourissa olevilta yrityksiltä itseltään. Seuraavan kerran kerromme alan tilanteesta ensi vuoden puolella.